Kyllä. No miten mä osaan? No niin, tästä seuraamme kun Karita vaan ihka ensimmäistä kuohuviinipulloaan. Ja hei, huomatkaa pullon etiketti. Etiketissä lukee pinke jotain muuta. No mitä mä tälle nyt teen? Vähän auki. Nyt väännät sen auki siitä sen metalliosan. Kotsuta lattia. Kyllä, hyvin sujuu, hyvin sujuu. No niin. Ja nyt seuraa jännittävä vaihe, eli Väännetäänkö? korkin nostaminen. Nostat ja vähän väännät. Nostat pääasiassa ja väännät pikkasen. Anna opetusvideo. Kyllä, näin se käy. Ei muuten käy. Tää menee muuten sitten opettaja TV. Tää ei muuten sit niinku mene. Kyllä menee. Tai siis niinku nous. Väännä ja nosta. Voimaa, tyttö. Apua. Niin, Mitä niin. sitten Ei se voi, se on ollut kylmässä, eikö? Ei se pitäis kuohua. pitäis? Ei pitäis kuohua. No siinä on hyvä marmorilattia, niin kuin kaikki näkevät. Vielä puhdas. Hei, nyt on akku vähis. No niin, Karita, äkkiä se pullo auki. Sitten se loppui sieltä rämähtää. No niin, Karita, nyt on kiire. Kato. Oh. Tästä se